Sen kunniaksi voisi ottaa alasellisen limukkaan. Tovi. Dodi. Ja sit taas jatketaan. Tosin nyt alkaa olla sen verran ahtaan näköistä. Uskaltaako täällä kulkea tällaisen kanssa? Tulee kuitenkin se City Patrolli kohta tohon nänän eteen ja... Ei! Meettäkö nyt taunot vaikka veke tieltä? Sulla on kengät, niitä ei saa kyyti. Mene! Okei, okay, täälläkään ei oo silleen mitään. Menkää nyt hittoon. Okei, okay, tää oli ihan turha ralli. Katsotaan pääseekö noi... älykääpiöt kyydissä. Pääsee näköjään. Eli tänne. Kiik. Minne mä haluun mennä? Okei, okay, täällä ei oo mitään, elikkä varmaankin... ei aukea. No. Miksi tän älykääpeiden pitää koko ajan oikeesti tunkia tielle? Eli tonne vissiin. Millä sinne mennään? Tonneko? Mahdollisesti tänne. Tästä näyttää siltä, että täällä otetaan kyllä haulikko käyttöön. Se ilmeisesti... niin. Elikkä yläkertaan. Olko nyt toi pommi tossa? Jääkö se nyt roudakkaa sitä koko aikaa? Jää! Yritän nyt saada niitä hengiltä. Väistäkää läskit, mä käyn hoitaa. Menet pois tieltä. Ja sitten jos ihan snadisti helttiä, niin... joo, mut miettäkö nyt hittoon taas tieltä. Täällä jäi huoneita tutkimatta. Rasittaa vielä oman puolesta niinku... okei, joo. Okei, siinä on helaa. Siellä ei oo mitään. Täällä nurkassa on lisää bonuskamaa. Otetaan pois. No. Hämmentävää, ne ei olisi ollut tiellä. Edelleenkin se. Toi G-nappi on ihan hyvä opetella. Mikähän siinä mulle niin vaikeeta? Ja taas! Ja... kummonen... mikä tää on? Aa, se on helttikone, en tarvi. Eli... sit...
Au. No voitko nyt mennä laittaa se vaikka pystyy? Älä laita. Kato, osu! Elikkä nytkö päästään jopa etenemään? No eikä mukaan osu. No olisiko se lääkärillä vähän vielä lisää? Kiitos. Sinä kans. Loistavaa. Aukeaks tää? Mulla ei taas granaatteja tähän. Elikkä tosiaan ne varmaankin kierrättää. Ei. No just sen mä halusin. Take this medkit. Aatot on ainakin ihan kohtis avuliaita. Koko ajan on paikkaamassa suurta kordonia, mutta niin silti voisi niinku yrittää ihan snadisti tota pyrkiä pois tieltä. Niinku näin. Okei, se ovi ei auke. Mene nyt hitto. Se on hienoa. Hiidetkö pois siitä? No niin, eli ilmeisesti halutaan tonne. Tuleeko nämä kaverit perässä? Ai, tää ovi oli auki. Jele. No niin. Kuka mistä? Se on hyvä, joo. Ottaa ammuksia. Känhäs. Voitteko nyt vaikka hiihtää helvettiin sitä tieltä? Pelin rasittavien puolen on toi, että noi kaverit on kyllä ihan kädettömiä. Tota, pikkuhetki tää vähän pätkii. No niin, oltaisko me nyt yhtään paremmalla tuulla tän pelin kanssa? No niin. Ai kun, joo. Katsotaanpa toi nauhoituksen tilanne, ettei tuu täyteen. Tovi. No niin, ja ihan hyvin, ja pystyy vielä jatkaa. Ilmeisesti tänne. No mihin nämä sankarit nyt taas jäi? Itse asiassa otanpa toi, koska tähän on ammuksiakin. Uskomaton toiminta. Jätkät niinku hirveässä nipussa ja kukaan ei ammu sen tota kaveria. Joo, ehkä mun ei taas tarvi kaikkea tajutakaan tästä. Miten kehari tänään. Ei vittu! Hyvä kun tässä sekoontuu noissa napeissa ihan totaalisesti. Ei pitäisi enää tässä vaiheessa peliä, mutta teen sen silti. Sorry, Doc. Hetken,
Oi, mä tippu yks vai? Okei, siellä ei ole portaita. Enkä... Käsittämättömiä urpoja, sitten mun pitää mennä joka paikkaan, ne ei saa, että mä pysty perääntyä minnekään, kun nää apinat on siellä. Ja sit tää kaveri tulee tarjoamaan takaraivonsa tohon eteen, siis uskomatonta väkeä. Ja sit jos vaikka vähän väistä sitten, näin. Hyvä, siellä ei ole ketään. Joo. Pois. No, aah! Moi. No tapoitko sitä edes? Here, patch yourself up. Hyvä, mutta meetkö hittoon siitä? Joo, voi mä tässä nyt katsoa, kun nää kaverit silmotaan. Voitteko nyt... Ei luojaa! Uskomattoman kärjätöntä porukkaa. Voisko vähän heru? Anna nyt! Here, patch yourself up. Mulle kans! Mä oon pahemmassa kunnossa, mä oon Gordon. Here, take this med kit. I could eat a horse, hooves and all. No, joo. Whoops. No, älä sit anna yhtään enempää niitä. Kai sitten vaan tänne. Mulla kai noin squad memberit taas pikkusen loppu kesken. No mikä teidän ongelma nyt siellä on? Pystikö nyt tulemaan? Amatööri. Elikkä täällä ei ilmeisesti oo... Kaiket... Oohan siellä. Noin. Zombie! Mitä?! Minnekä päin? Tännekö? Ilmeisesti joo. Nyt mä vaan jännittää, että jääks mulle tohon... Niin tosi kätevää meistä laittaa tää loadingin paikka. Et jääks tonne nyt mitään siistii. No ei täällä kyllä taida mitään on. Onpas. Jip. Loistavaa. Ei se ihan turha keikka siis ollu. We were looking to join you, Dr. Freeman.